No niin, eli nyt voitaisiin taas jatkaa sitten tätä outlineamista tässä. Ja The Hero Law, joo, mä kirjoitin tämmöisen tähän, että toi se, mistä me jatketaan seuraavaksi. Tää on tää neljäs chapteri. The tortoise starts to swim in the space and a meteor strikes the spaceship. The spaceship explodes. Tää oli hyvä, tossa oli tossa Robert McKean semmosessa kirjassa, jonka nimi on Story, niin oli sellainen läppä just siitä, että Euroopassa elokuva ensimmäisessä kohtauksessa on niinku tavallaan pilviä. Sitten tokas kohtauksessa on eri värisiä pilviä ja kolmas kohtauksessa on vielä eri värisiä pilviä. Ja sitten se vertaisi sitä niin kuin Hollywoodiin, missä ekas kohtauksessa, eikö mä tästäkin voisi tehdä melkein semmoisen läpän tai semmoisen jutun, että mitä opin tänään kirjoittamisesta tai käsikirjoittamisesta tai sillä. Niin. Sanoin, että Hollywoodista taas sitten eka kohtaus, niin siinä näkyy niitä pilviä. Ja tokas kohtauksessa, tai siis ekas shotissa siinä näkyy niitä pilviä. Ja sitten tokas shotissa siinä tulee sieltä pilvistä tulee semmoinen niinku lentokone. Ja sitten kolmannes shotissa se lentokone niinku räjähtää. Se oli mun mielestä vaan niin hyvä, että joo, no se menee. The spaceship explodes. And the crew runs towards the tortoise heads. Toi on sitten se kapteeni idea, että ne juoksee sinne. More rocks from space hit the shell of the More rocks from space hit the surface.
strike the, tai hit the tortoises. Shell. But they make no damage. But they make no damage. The crew reaches. The tortoise's head and the captain screams. For assistance. For help. Kirjoitan tuon tolleen lyhyesti nyt sen takia, koska se ei muuten mahdu tuohon yhdelle riville. Se on se sääntö. The crew reaches the tortoise's head and the captain screams for help from tortoise. Joo. The tortoise looks and
Grovels. Then a one of the protrusions in the tortoise shell. Opens. It's some kind of hatch. Okei, toi on aika hyvä. Sitten the crew runs to the open. Hatch in the tortoise shell. And discover ladders. Crew runs to the open hatch in the tortoise's shell and see a ladder going down. Mä en siis keksi tätä mitään nyt. Tää on jo keksitty. Tai siis mä oon jo keksinyt tän etukäteen. Et mä en niinku tällä hetkellä keksi tätä. Et mulla on tätä plottia niinku vielä pari kohtaa tässä. Ja sitten the crew starts to climb down the ladder. The last one closes the hatch. Loistava. Laitetaan tähän, että outline chapter 5.
When they reach the... the bottom of the ladder. No siis joo, nyt mä tajusin, että mä periaatteessa mä voin tehdä tämmösen, että mähän voin kirjoittaa tän tälleen, että mä voin niinku periaatteessa, nyt kun mulla on vähän vähemmän aikaa aina kirjoittaa tätä niinku, niin mä periaatteessa voin niinku suunnitella tän kirjan niinku, koska tää on mun mielestä tää niinku, tää juoni tähän mennessä, niin tää on ihan hyvä, tai silleen, että tää on ihan niinku, tämä on tavallaan ihan looginen, että tälle tämä voi edetä, että silleen, että tämä on niin kuin lineaarinen tarina, tai että tämä on niin kuin kronologinen. Se on mitään epäkronologia. When they have reached the bottom of the ladder, the captain... Captain meet one of the tortoise people. Mä vielä yhtään tiedä, että mikä mä en vielä tiedä, että mikä niitten niinku tavallaan seksu niinku roduksi, että niinku tulee, että mitä ne sitten niinku on, mutta when they have reached the bottom of the ladder, they meet the tortoise people. They follow the concrete hallways until they reach the mikä on tasanne? Tasanne, siis. They follow the concrete hallways until they reach the... Vittu! Tasanne, siis niinku... Tulee vaan mieleen äly, ja sit niinku...
No vittu saatana, siis niinku... Mikä sen paikan sit nimi on? City inside the totes. Elikkä tarina idea on nyt se, että meillä on tämmönen crew, jotka lähtee maapallolta. Varmaan tulevaisuudessa. Ne menee avaruuteen niiden avaruusaluksella ja sitten ne loppujen lopuksi päätyy tälle vitu tämän kilpikonnan tämmöiselle kilpikonnan kokoiselle, tai siis planeetalle, joka on kilpikonnan kokoinen. Ei vaan siis toisinpäin. Kilpikonnan, eikö siis niin, planeetan kokoiselle kilpikonnalle ne päätyi sinne. Ja sitten siellä kilpikonnan sisällä on semmoinen niinku kaupunki. Semmoinen niinku, hyvin semmoinen tavallaan semmoinen futuristinen tavallaan Skiffy City. They stand at the siis vittu tasanne. Siis mä oon silleen, että mä en niinku katon näitä sanoja niinku, tiedätkö, mä en niinku tsekkaan näitä sanoja niinku tässä tietokoneella, että mulla on niinku sanakirja, mistä mulla oli jossain vaiheessa ihan helvetti. Mulla oli jossain vaiheessa kova tapa, semmoinen tapa niin kuin lukea sanakirjaa ihan helvetisti, että se on yksi juttu, josta kannattaa niin kuin aloittaa, jos kirjoittaa, niin hankkakaa suomi-englanti sanakirja mielellään ja lukekaa sitä aika paljon ja kaikissa mahdollisissa väleissä. They stand at a ledge. Onko se niinku ledge tai niin se ei ole, se on niinku concrete ledge. And look down at the city inside. Okei, eli jos tämän chapterin nimi on The City Inside. Kuulostaa hyvältä. Tämän chapterin nimi sitten on Tortoises Back. Ja sitten tämän chapterin nimi, niin tämä voisi olla vaikka... Näin nyt tuossa tietysti laittaa noin kaksoispisteen tuohon. Mut ymmärrätte. Olette tajuu tätä, niinku tämän outlinein luomista tälleen. On tuo toisessa back ja sitten tähän laitetaan vaikka Stuck Birds. The Spiral Highway. Näin. Ja sit mä ajattelin, että jos tää olisi niinku visuaalinen joku niinku elokuva esimerkiksi, niin elokuvan nimi, niin se näytettäisi niinku tässä kohdassa, kun ne katsoo sinne sen
kilpikonnan sisällä, sillä kun ne katsoo sen kilpikonnan sisällä olevaa sinne alaspäin, sitten tavallaan kaupunkia, niin siellä kilpikonnan sisällä, niin se näytettäisi niinku tavallaan silleen niinku takapäin, ja sitten siinä näytettäisiin niitä yläpuolella, se, niinku se siihen tulisi semmoisessa se, niinku teksti, missä näkyy sen nimi, ja se olisi varmaan tämä Spiral Highway sitten. Onko toi nyt vähän tylsä nimi, en mä tiedä, mutta niinku The Space Highway, no joo. It's hard, this craft, man. Mut joo, toi oli se viimeisin juttu, mikä mulla on nyt mäpättynä tästä tarinasta, ja se mun seuraava plääni on se, että sit kun mä pystyn taas kävelemään kunnolla, musta tuntuu siltä, että mä lähden joka tapauksessa yöllä sit taas harjoittelee. Nyt on vielä yksi päivä ennen kuin tulee sunnuntai, sit sunnuntai pitää breikkiä tai niinku levätä, niin sit käytännössä mä kirjoitan sen niinku, tai mä keksin sen seuraavan chapterin, mitä siitä tapahtuu siinä. Mä teen tän nyt tälleen, että mä yritän saada tän kirjan käytännössä selväksi mulle itselleni. Ja sit, kun se on mulle selvänä, niin nää on periaatteessa semmosia tehtäviä, joita mun pitäisi silleen tehdä. Että mun pitää niinku tehdä niinku, tää menee tässä vaiheessa vähän niinku erityyppiseksi tää kirjoittaminen, että mä en niinku sulje sitä pois, ettekö mä vois sinne kirjoittamisen aikana niinku lähteä, tiedätkö, ihan toisille reiteille. Että mä en sille niinku sulje sitä pois, mutta joka tapauksessa nämä on mun vähän niinku semmosia tehtäviä nyt sitten mulla itselläni. Mun pitää kirjoittaa nämä kohdat tästä. Okei, se on siinä. Se on siinä. Sitten mennään johonkin toiseen tota. Jatketaan johonkin toisiin juttuihin nyt, koska toi Spiral Highway juttu on nyt niinku tavallaan valmis, joten tai siis toi se mitä mä voin sitä tai mitä sit sanoa sitä. Se on nyt tehty. Siihen niin pitkälle, kun mä sitä voin tässä tehdä. Joten nyt olisi hyvä sitten jatkaa tätä abstraktivalokuvaa ja tarinaa. Huomaatte, niin nämä tarinat on täällä hyvin tälleen sekaisin, joka taisi siis silleen, että nämä tarinat on hyvin tälleen niinku, että mä oon niinku kehittänyt näitä niinku, mä en ole miettinyt tässä niin paljon plottia, jos te haluatte harjoitella niinku kuvailua, niin ei välttämättä kannata miettiä niin paljon plottia, jos te haluatte harjoitella dialogia, niin ei sitten välttämättä siis plotille on niin paljon merkitystä sinänsä, vaikka jotkut kirjailijat, tai siis mä oon kyllä kuullut tämmöisen sanottavan, että jokaisen asia, mitä siinä dialogissa sanotaan, pitää edistää sitä juonta jotenkin. Että ei saa olla semmoista dialogia, joka on niin tavallaan ihan turhaa. Tai semmoista, että se ei edistä sitä juonta jotenkin. Mutta sillä tietenkin sen takia on ihan hyödyllistä se tunne, tiedät sen juoneen etukäteen. Mut joo. It's not advised that I should travel to planet India. Okei. Sitten kirjoitetaan tähän. Vaikka. Kirjoitetaan tähän vaikka. Että tässä nyt täältä semmoinen kohta. Okei, tossa. He had been struggling with the art for the last few weeks without making any progress.
when all of a sudden he went out and started taking the photographs normally, like he used to, and then he saw a car that drew in a weird pattern, and he mimicked the movement of the car with his camera. He kind of like drew a spiral. And the photograph, miten nyt selittää sitä? Kun mä otin niitä abstrakteja valokuvia, niin mä tein sen samalla tyylillä, mutta tai mä otin ne samalla asetuksella, mutta sitten mä niinku piirsin sillä kameralla semmoisen spiraalin, mutta en silleen niinku pystyasennossa, vaan silleen niinku tavallaan vaaka-asennossa, silleen niinku, että niinku se olisi niinku tavallaan siinä olisi kolmas ulottuvuus silleen. In a third dimension. Mm.
ja voi vittu ne kuvat, mitä sieltä tuli ulos. Mä niin kuin näin, että okei, okay, nyt we are on to something. Kuuntelin sitä Satanovan sitä ne-levyä, mitä mä kuuntelin aina siinä vaiheessa, kun mä maalasin viime vuonna syksyllä tähän aikaan. Se on hyvä nyt, me ollaan niinku viety tää niinku, tai me on niinku viemässä tätä niinku nextille levelille, mutta siis niinku just se, että mä oon niinku rakentanut niinku jo näihin vuosiinkin semmosen tietynlaisen rakenteen sillä. No mä kyllä sanoisin, että tää alkuvuosi oli kyllä sellainen, että tää oli ihan hakuammuntaa koko alkuvuosi. Se oli vaan semmoista, että mä kokeilin vittu vähän kaikenlaista ja se oli semmoista, se oli semmoinen, että piti vähän niinku oikeasti palata niinku perusteisiin. Then he saw a completely new patterns emerge out of the camera. Vittu, siis niin kuin ne valot, mistä mä otin ne kuvat, niin ne oli niin, niin mitättömiä vielä. Rupesin miettimään, että mitä vittua, jos niin kuin, se voi vittu, kun oikeasti pääsisi johonkin semmoiseen kaupunkiin, jossa olisi niin kuin oikeasti niin kuin, nyt tiedätkö, niitä valoja olisi niin kuin tiedätkö, överisti. Se on just se, että kun esim. Toi juttu, mä oon joutunut käymään niitä samoja mestoja useasti läpi, niin musta tuntuu siltä, että ja mä oon tehnyt niitä tän tätä koko tän syksyn ajan silleen, tätä tän tyyppistä valokuvaamista. Tätä tyyliä. Mä oon hionnut tätä tyyliä koko tän syksyn ajan. Niinku kelatkaa niinku sitä. Niin se on vähän hankala, että jos sä oot uudessa mestassa, niin tuleeks niitä välttämättä. Niin toikin oli sellainen, että se, että mitä mä tajusin ton, niin oli jotenkin niinku niin. Että ei tollasia asioita pitäisi tapahtua edes, mut sit niinku. Ei ikin tiedä, mistä ne juttu tulee. New patterns emerge out of the camera. He felt he had reached the next level. Okei. Sitten.
But he also started to... question if he could take the... Siis tuo tuuli, mikä tuolla puhaltaa nyt, niin on kyllä aika intensiivinen. Tää on sit semmonen sää, missä puita voi katketa ja muuta. Puita siis. His image modification, mikä on kuvan muokkaus englanniksi. Sitä sanotaan vaan photoshoppaukseksi, mutta se nyt on se vähän sanonut, se on vaan yksi softa, mitä voi käyttää. You could take the... Ja se on... Siinä vitun softassa on kyllä vitullinen ainakin se learning curve, niin kuin jos ajatellaan niin kuin... Jos ajatellaan sitä, niin se ei ole ihan niinku... Ja sitten, että onko siinä kaikkiin niitä semmosia nopeasti tehtäviä, semmosia, että kaikki semmosia siiste filtereitä, joita sä voit laittaa. Ja se on vähän semmonen... Mä ite tykkään siitä ollenkaan, mut joo. But he also started to question if he could take... his... image modification to the next level. And how he would do that. Mä tajusin sen kanssa, että tosta valokuvaamisesta, kun siitä tulee niitä kanssa niitä ideoita, niin mä voin käyttää niitä kanssa kirjoittamisessa. Just se, että kun sä nimeät jonkun valokuvan silleen, niin sit sä voit käyttää sitä ideaa silleen. He wanted to create pictures, modify the pictures so he could alter their and settings in zones. En tiedä, onko semmoista niinku kuvanmuokkausohjelmaa, jossa sä voisit periaatteessa niinku määrittää silleen, että meillä olisi vaikka semmoinen, että sä
miten tämä nyt selittäisi? Varmasti on mun katsoisi jotain ihmisiä, jotka ymmärtää tätä kuvan makkasta paremmin kuin meikä. Mut käytännössä silleen, että meillä olisi niinku, sä voisit niinku luoda semmosia alueita sille niinku siinä kuvassa. Ja sit niinku muokata niitä silleen, että olisi niinku niitä kaikkia filtereitä ja niitä valotuksia ja niitä, että sä voisit niinku periaatteessa valita tämän alueen tästä. Ja sit sä voisit niinku periaatteessa tehdä siihen joko semmosen terävän reunan tai sit semmosen sumusen reunan. Että ne niinku tavallaan ne zonet niinku periaatteessa niinku menis silleen niinku noin niinku yhteen silleen. Niin. He wanted to modify the pictures and alter their values and settings in zones. But he hadn't discovered a software to do this kind of thing. Kävin siinä yhdessä ATK, tai ATK myös liikkeessä, mä kyselin noista softista siltä jäbältä, ja sen nyt lähinnä puhuin noista Adoben vaihtoehdoista Lightroomista. En tiedä, että minkälainen se käytännössä olisi sitten. Mä en kiinnosta niinku tehdä semmoista niinku tavallaan hirveästi semmoista niinku mitään hirveä elaboreittia piirtämistä, koska mä en vaan niinku pysty enää, vaikka mulla olisi semmoinen tabletti ja muuta, niin mä en pysty niinku joku vakomi esim, niin mä en pysty semmoista vaan niinku tekemään enää täällä mun kädellä. Että mä niinku teen tätä mun taidetta nyt siltä ajatukselta, että se peruspohja juttu on se valokuva ja sitten mä niinku käytän tietokonetta siinä, että mä niinku teen siitä paremman näköisen siitä pohjakuvasta. Ehkä jossain vaiheessa mä voin miettiä sitä, että mitä jos mä niinku periaatteessa rupesin näistä niinku tavallaan palottelee silleen ja tekee jotain semmosia. Mut mä ehkä tähtäisin siihen, että se kuva olisi itsessään jo niin hyvä. Ja sit siitä sillä muokkauksella siitä vaan tekis vähän paremman. Tai silleen, niinku, että siitä tekis niinku sit tekisi sitten semmoisen, että se olisi kiva värine ja siinä olisi ne valuet kohdillaan ja mun pitää ostaa uusi näyttö tähän. Mä en tiedä, että kuin vitulla mun värit ylipäätään on niin ne jutut, niissä jutuissa, mitä mä oon tehnyt, että mun pitää ostaa uusi näyttö tähän. Mut joka tapauksessa mä en mutta tiedä, että onko tällä hetkellä, kun on noit kun toi Black Friday-juttu, niin mä en tiedä, että onko niitä tarjouksia nyt, mutta joka tapauksessa. Eli me nyt jatketaan täältä vielä silleen, että he hadn't discovered the software to do this kind of thing. He had to modify the whole picture. He couldn't do it in zones. But maybe this limitation had also unlocked some new
was also trying to find a way to make more varied color schemes. Because his older pictures didn't have enough color harmony. Miten mä voisin selittää tuon paremmin? He drew a spiral with the camera in the horizontal dimension. Like he was pulling the lights closer to him. They were usually one color basic colors. And their hues.
paikkoja. Hyvä.